Sen baarin erikoislähetys. Meillä on vieraana tänään Eero Egi Kaakkola Egiman suoraan toiselta puolelta maailmaa tullut taas käymään täällä. Ja tarkoitus olisi vähän valottaa sitä, että mistä homma oikein lähtenyt liikkeelle. Kaikki varmaan, tai suurin osa ainakin tietää, että Egi on ollut tuolla Dyellä töissä ja pyörittänyt, mutta mennään vielä siitäkin muutama askel taaksepäin tässä haastattelussa. Mutta ihan ensiksi tervetuloa. Kiitokset. Mitäs kuuluu? No täällä Suomen kesässä aurinko paistaa ja lämmintä riittää. Ihan hyvä kuuluukin. Hyvä. Oletko nyt pitkään sitten Suomessa tässä? No ei nyt jää kesäloma tällaiseksi muutaman viikon mittaiseksi, mutta voimme tulla elokuussa uudestaan. Tässä vähän tämmöistä lentämistä edes takaisin, mut. Ja sä asut tällä hetkellä Taiwanissa. Joo. Aivan. Eli hetkinen, sun matka on lähtenyt niinku Suomesta Jenkkeihin. Joo, tässä ollaan menty maailman ympärille, että ehkä sitten joskus muutaman vuoden kuluttua lyödään luppua ja tullaan takaisin Suomeen, mutta ei nyt ihan lähiaikoina ainakaan. Okei. Joo, syy mistä, minkä takia me sut pyydettiin tähän ja mistä me haluttiin jutella, niin mennään takaisin niihin aikoihin, kun oikeasti miehet oli miehiä ja hevosetkin oli rautaa ja pelattiin peittiä tuolla Skulkessa ja niin edespäin. Ja siellä tuli semmonen muutos. Ja se oli tää, onko se nyt Egi-Ai vai Cyclone-Ai vai mikä se oli? No en tiedä mikä nimi on, mutta joo, se homma lähti liikenteeseen silleen, että niin pelattiin enkeleillä ja olin silloin VDP:n kanssa aika läheisissäkin tekemisissä, tein töitä erinäisissä kisoissa tekkinä ja niin poispäin. Sitten tää nyt monella taholla maailmassa tuli samaan aikaan tää idea, että hän voisi laittaa tällaisen silmän, joka huomaisi, että koska se pallo on siellä sisällä, niin ne ei choppaisi. Kun siinä vaiheessa oli sähköpystytys tullut ulos ja tulinopeudet kasvoi, niin tuli tämmönen ongelma, että ne aseet choppailee. Mä lähde siihen, että kuka tän keksi ensimmäisenä maailmassa, todennäköisesti joku amerikkalainen, jonka nimi on Kurt, mut voi olla, että mekin oltiin ensimmäinen, en ole ihan varma asiasta. Missä vuodessa mennään? Mennään vuodessa 99-2000 jossain siellä päin. Joo. Sä pelasit itse silloin Cyclonessa ja... Joo, me oltiin. Alperen aloin pelaa peinttiä 94, mutta kaksi ekaa vuotta oli kyllä semmoista aika hiljasta. Ja sitten 95 kauden loppupuolella niin Cyclonen riveihin, tai perustettiin Cyclonessa jossain vaiheessa sitten. Pelattiin eka Seppo Anderssonin johdolla. Niin, muissa tiimeissä, mutta sieltä se lähti liikenteeseen ja sitten perustettiin Cyclonea ja pelattiin tosiaan ja sitten bisnespuolta alkoi tulla enemmän ja enemmän vuosien varrella ja sitten tämä silmäprojekti lähti ihan hairasten pohjalta alun perin, että me tosiaan kellerissä juoteltiin ja testailtiin Jukka Pisufiskerin kanssa yhdessä. Joo. Mä muistan silloin, mäkin olen nähnyt näitä sen aikaisia kulmia, niissä oli niitä Dremelillä porattuja reikiä. Joo, kyllä. Kylkeen. Olis ne oikeesti silleen, että niinku duunasta niin jossain verstaas, kävitte itse ostaa kaikki palaset ja... Joo, no ihan käsipoira on Dremelillä, jossain vaiheessa upgradeattiin oikein pylväspoirakoneeseen, mut sen ihmeellisempiä laitteita et siinä vaiheessa ollut, että ne oli ihan käsin tehty. Mut hyvin itse asiassa apu oli iso ja heti saman tien kun niitä alettiin julkaisemaan, niin ulkomailta Dynasty, Joy Division ja muut, niin kaikki huomasi, että hetkinen tää oikeesti auttaa ja... Sä voit nyt vahvistaa mulle tän legenda, mutta me ollaan kuultu tällainen tarina siitä, että Cyclone pelasi näillä porattuilla kulmilla. Ja sit tuli Dynastin pojat Amerikasta tuli sanomaan, että me halutaan tollaset, we want some markers that can win. Onks tää tosi juttu? No ainakin, no en ole ihan varma, oliko sanat noin, mutta jotakuinkin joo, kyllä. Se oli sinänsä ihan hienoa siinä vaiheessa, en tuntenut tyyppejä sen enempää, että niin. Se avasi monet ovet siinä vaiheessa. Niin just. Okei, eli ja sitten lähditte sitten pyörittää Suomessa. Oliko se niinku periaatteessa vaan sitä, että fiksa sitten kulmiin sitä mukaan, kun joku tuli antaa? No se oli jo, sitten ei meillä ollut mitään yritystä eikä mitään, että me vaan käytännössä niitä alkoi tulla enemmän ja enemmän ja ihmiset alkoi soitella ympäriinsä ja niin sitten se alkoi oikeasti vähän levitä käsistäkin, kun ei meillä ollut mitään resursseja pyörittää mitään bisnestä ja niitä tehtiin silleen silloin tällöin. Jossain vaiheessa tehtiin varmaan joku 100 kuukaudessa niitä, me alkoi olla niinku... Niin porasitte niitä revivivaihtoja epoksia päälle ja... No sitten tietysti tässä käy sellaista, että kun eihän meillä mitään niinku tukea ollut ja sellaista, niin sitten se vähän levii käsi jossain vaiheessa. Ja sitten tietysti VDP:n kanssa ei päästy ikinä oikein yhteisymmärrykseen siitä, että ne... eivät tykänneet tästä silmäideasta alun perin ja tietysti
niin johti ehkä vähän semmoiseen erimielisyyksiin joskus, mutta ihan hyvissä väleissä mä edelleenkin itse asiassa niiden tyyppien kanssa. Niin, ei mitään sen isompaa. Okei, okay. No mitä sitten sen jälkeen tapahtui? Teillä on niinku, tavallaan, teillä oli käsissä paintballi mullistava tuote, jota te viilasitte kotinurkissa 100 kappaletta kuukaudessa. Mitä sitten tapahtui? Niin, no jälkikäteen tietysti ajatellen, niin olisi kannattanut patentoida ja perustaa yritys ja tehdä jotain muuta, mutta käytännössä seuraavisen enkeliprojektin jälkeen niin Alex Lundqvist otti meihin yhteyttä ja he pelas Matrixeilla, joka oli siinä vaiheessa semmoinen iso ruma mutka, jonka teki niin Paul Sattler-niminen tyyppi New Yorkissa, niin Generation E oli se firma, joka valmisti niitä siinä vaiheessa. Ja Alex halusi tehdä siitä oman version, jos se olisi silmä. Ja sit me niin Jukan kanssa kehitettiin NYX Matrix ja he myi niitä, mutta me toimitettiin niihin piirrejuvit ja silleen, joka oli jo parempi ratkaisu siinä mielessä, että he hoisi tuen ja kaiken muun, että meillä ei ollut sellaista niin paljon tekemistä sen suhteen. Se toimi ihan hyvin ja itse asiassa asuin 3 kuukautta Alexin kanssa New Yorkissa, erittäin hyviä muistoja Alexista ja Maxista siellä ja säädettiin sitä. Se oli erittäin hyvä projekti ja sitten sitä siinä kävi sen jälkeen niin, että Dye päätyi ostamaan Matrixin, joka ei ollut itse asiassa julkista tietoa vielä siinä vaiheessa. Ne osti sen mutkan ja sitten niin otti yhteyttä muuhun, että ne halunneet silmiä, ne päätyi palkkaamaan mut töihin sinne. Niin. Ja sitten siinä vaiheessa niin edelleen tehtiin Fisukaan vähän yhteistyötä, mutta sitten Jukka lähti tekemään omia bisneksiä ja mä niin siirryin töihin ihan hyvissä väleissä siis, niin San Diego Dyelle, jossa olin sitten 7 vuotta vai mitä nyt päädyin olemaan siellä. Ja silloin julkistettiin ensimmäinen periaatteessa DM, joka oli DM3. Niin, ei se silloin kutsuttu DM3, se oli LCD Matrix, periaatteessa Dye myy sitä sillä samalla nimellä. Ennen kuin siitä sitten tehtiin DM4, joka oli käytännössä kokonaan niin kuin oikeasti ensimmäinen tämä Dye Matrix, joka muuttui sitten ihan kokonaan. Ja siinä oli jo sitten mukana erittäin vahvasti sen suunnittelussa. Joo. Kausa-alueella. Oliko sitten siihen aikaan, tuliko sitten missä vaiheessa tuli sitten kilpailijat? Mä muistan sen, että Enkeliltä tuli tämä heidän versio, tämä Cops nimellä ollut viritelmä. Ja sitten Smartilta tuli heidän oma, mutta oliko niinku... Joo, no siis siinähän oli VDP oli tosiaan tämä Cops. Sitten yksi ihan aikaisemmista oli tanskalainen Racegun, joka teki sähkökokkereita. Heillä oli semmoinen silmä, joka oli vain yhdellä puolella. Ja sitten tosiaan Smart. Mutta ehkä semmoinen niinku oikea semmoinen firma, joka teki isot rahat sillä ja pääsi vähän niinku edelleen, oli Bob Long, jolla tuli tämä Intimidator ulos, jossa oli oikeasti hyvin toimiva silmä ja kaikki oli suunniteltu toimimaan sen ympärille ja se tulinopeus kasvoi ihan siis huomattavasti siinä vaiheessa. Ja siinä vaiheessa ei ollut mitään rajoituksia, että sai ampua ihan niin lujaa kuin halusi, että 20 VPS oli ihan saavutettavissa. Niin. Oliko nämä kulmat siinä vaiheessa sellaisia, että se 20 VPS oli silleen, että sä oikeasti pystyit pelaamaan sen ilman, että se choppasi 20 VPS? No tietysti siinä vaiheessa boksit ei ollut ehkä ihan samalla tasolla, mutta kyllä, siis jos Halo oli siinä vaiheessa ykkösboksi, niin se toimi hyvin ja kaikki oli kunnossa ja tietysti siinä vaiheessa nämä softat oli sellaisia, turboshockerit ja kaikki muut muistetaan, että muka semiautomaatteja, niin kyllähän siellä nämä projoukkuet aikamoisia tulinopeuksia ampui siinä vaiheessa. Ja mä ymmärsin näin päin, että teillä oli Cyclonella oli silloin myöskin, te viritette myöskin boardeja sillä tavalla, että oli niin kuin itse koodatut chipit. Joo, se liittyy siihen silmään, että se pinrievi pitää toimia yhdessä sen kanssa. Niin, niin se oli tosiaan itse tehnyt. Me tehtiin ensimmäisessä prototyypit täysin itse juotettiin ja kasattiin kaikki itse kasaan. Taas jossain kellarin takanurkassa. Joo, mä voin lähettää sulle kuviin, mulla on muutamia hyviä. mä luulen, että oikeasti se on hieno nähdä. Meidän täytyy tehdä saitille sellainen juttu, missä on vanhoja kuvia läjä. Okei, no mitä sitten sen jälkeen tapahtui? Sitten tuli DM ulos, sä olit Dyellä duunissa. Niin, sen jälkeen mä olin Dyellä niin periaatteessa 2003, niin 2000, no mä aloin osa-aikaisesti 2010 eteenpäin ja viimeisen vuoteen en ole ollut enää muuta kuin konsulttina silloin täällä on tehnyt jotain, mutta mä olin siellä ihan täyspäiväisesti, mä asuin ensin 5 vuotta San Diegossa ja sitten viimeiset 3 vuotta suunnilleen Taiwanissa, siinä tuli vuosi semmonen vähän eestakaisin, että asuin kummassakin paikassa, mutta sieltä suunniteltiin, eli ensimmäinen tehtävä oli se elektroniikka ja kaikkea muuta, mutta sitten mä olin käytännössä pääsuunnittelija niin kaikille aseille niin DM9 saakka. Okay. Sitten mä siirryin sinne Taiwaniin, niin sitten siellä tehtävänä oli, me
niin koko se tuotanto siirtyi USA:sta Taiwaniin, niin me perustettiin yritys sinne ja siellä on, se on tällä hetkellä 120 ihmistä töissä, että se on kasvanut isoksi firmaksi siellä. Okay. Se oli niin kuin sitten toinen vaihe, että nyt siellä on uudet suunnittelijat kehissä, että en ole enää vastuussa DM12 eteenpäin. Niin, eli kuinka paljon siis, nyt jos ajatellaan näinpä, että sä olet pääsuunnittelijana siis DMS nimenomaan, niin onko se sillä tavalla, että periaatteessa Dyö Matrix esimerkiksi 9 ja 8 ja 7, onko se niinku, kuinka suuri osa siitä on sun käden jälkeen? No siis totta kai se on aina, siinä on iso joukkue takana, koneistajia ja suunnittelijoita ja graafikoita ja sellaista, että ei millään voi sanoa, että yhden ihmisen takana. Että sellaiset tietyt jutut, niin päätyy aina jonkun käsiin, esimerkiksi UL-kahva on ihan sellainen, alun perin sulatin sen muovista käsin oman kahvani, oman käteni ympärille. Okay. iPipe on yksi sellainen keksintö, minkä minä ja Adam, semmoinen, niin kuin Adam Thorpe siellä, niin se on, voidaan sanoa ihan suoraan, että on ihan meidän kädenjälkeä. Mutta sitten tietysti yleisesti se kokonaispaketti, niin se on koko tiimin työn ala ihan samalla lailla kuin missä tahansa muussakin tuotteessa, että ei niitä kukaan ihan yksin suunnittele. No ei tietenkään, ei tietenkään. No sit seuraava kysymys on tietysti sun täytyy, sä voit vastata poliittisesti, jos haluat. Mikä on paras DM ikinä tehty? No, yleisesti ottaen mun DM6 oli semmonen, missä me oltiin tosi tyytyväisiä, koska siinä saatiin yhdessä vuodessa aikaiseksi iso hyppy eteenpäin. Et sen jälkeen ne muotokset on ollut pienempiä ja sit tietysti tää NT tuli ulos, joka nyt ei tullut ulos ihan sellaisena kuin me haluttiin, mutta ei se nyt, niin siinä oli monta semmoista uutta ominaisuutta, mitkä mä oon edelleen ihan tyytyväinen. Et ne kaksi asiaa nyt on ehkä sellaista oikeasti siistä. Ja sitten tietysti Rotterin käytettiin toista vuotta aikaa. Niin sä oot ollut mukana Rotterin suunnittelemisessa? Joo, se Rotterin alun perin semmoinen kuin Daniel Hedberg Ruotsista, joka sen on patentoinut ja keksinyt sen mekaniikan, miten se toimii, sitä ei voi kukaan Daniel pois ottaa, mutta sitten niin Dyö osti hän tämän patentin Danielilta ja rakensi siitä niin boksin sen ympärille ja kaikki siihen liittyvät jutut, niin ja tietysti taas se on tiimityötä, mutta se oli iso osa sen DM6 jälkeen meni aikaa siihen, että se oli niin isoin projekti, että siinä oli paljon tekemistä. Niin eli siinä meni aika kauan sitten itse asiassa, jos milloin toi Rotori tuli ulos, eihän se tullut kun Rotterdam tuli 2008 kapissa ulos. Eli pari vuotta meni periaatteessa siihen virittämiseen. No se oli käytännössä joo, sellainen puolitoista vuotta melkein taas. Näihin menee aina paljon enemmän aikaa, kuin ihmiset ymmärtää, että jokainen muovimuotti ja muutos, niin se ei tapahdu mitenkään viikossa tai kahdessa. Se kuukausi menee nopeasti pieneenkin muutokseen. Niin mutta siinä tuotteessa tietysti kaikki on sun kohdalle lähes täydellisesti. Että joo, siihen on ainakin sitä Sykloni on ollut erittäin tyytyväinen kyllä, että on niin hieno kapistus. No mitäs nyt sitten, sä siirryit sitten pois työltä ja niin, mä perustin 2010 niin, oman yrityksen ja tehdään kaikenlaista konsultointihommaa. Mä tein itse asiassa Jukan kanssa taas yhteistyötä uudestaan. Okei, okay. Niin, tehdään paintiin liittyvä? Osa on paintballia, mutta aika iso osa on paintballin ulkopuolellakin, että jossain vaiheessa tietysti niin kiinnostus ehkä loppuu, mutta kyllä mä edelleen suunnittelen paintballosia jo monellakin taholla, että kyllä niitä on tulossa ulos lisää tuotteita, että katsotaan okay tässä myöhemmin sitten. Onko jotain tiedät vihjasta, mihin suuntaan ollaan? No niin ei nyt vielä vihjata sen enempää, eikä siis en suunnittelen konsulttina muille käytännössä. Niin, omia tuotteita, mutta ei kiinnosta itse myydä, että se ei ole mun ala, en ole myyntimiehiä. Niin justiinsa. Jatkat suunnittelu edelle Taiwanissa sitten. Joo. All right. Aikamoinen tarina. Mä luulen, että tässä ei sen enempää kysymyksiä ole. Siinä oli pitkä story, tämä kun saadaan julkaistu, niin taas on nähtävää. Eli isot kiitokset sulle tästä haastattelusta. Ja niin kiva, kun olet taas täällä Suomessa ja tuu aina moikkaamaan. Joo, kyllä mä haluan vielä kiittää teitä kaikki. Se on hienoa, että Syklonen nimi jatkuu ja joukkue pysyy pystyssä. Että, niin, pelasin itse 10 vuotta Syklonessa ja niin, tosi kiva nähdä, että joukkue jatkuu. Se on hienoa. Ja tuloksetkin on ihan hyviä. Hyvä juttu. Jatketaan tästä. All right. Kiitoksia ja terveisiä kotiin. Yes.